M1 Vuosaareen till Nordsjö. Menemme Aalto-yliopistoon, Aalto-universiteettet, Aalto-universiteettet. Tapiola, Hagalund. Viimeinen kuulutus, Tapiola, Hagalund. Tapiola, Hagalund. M1 Vuosaari, M1 Nuksio. Aalto-yliopisto, Aalto-universiteettet, Aalto University. Jäämme tässä. Meni vissiin Matinkylän metro. Sitä ei enää näy. Tässä on Vuosaaren metro. Tää menee Vuosaaren ilmuukseen. Muistakaa tilata tää kanava. Ja muistakaa tykätä. Ja moi moi, ciao! Kuvaa vielä tämän metron, kun tämä lähtee. Noin. Tässä on vähän karttaa. Aalto-yliopisto M. Aalto-universiteetit M. Noin. Tossa on roskis tosiaan. Ja noin. Moi moi, ciao!